tuntsa, mitä siitä teille kertoisin? Kertoisinko arvoituksellisesta nimestä, jonka alkuperä emme pysty varmasti sanomaan? Venäjän puolella joen nimi on Tumtsa. Monet ovat nimen alkuperää ja merkitystä miettineet, mutta yhä se kätkee salaisuutensa. Ketkä nimen antoivat, mitä väkeä olivat? On ehdotettu sellaista, että nimi olisi saamelaista alkuperää ja viittaisi kuohuvaan virtaan tai tanssivaan jokeen. Jos nimi on arvoitus, samaa voi sanoa tästä selkosestakin. Oudolla tavalla se lumoaa kävijänsä, ottaa haltuunsa ja saa haltioihinsa. Tuntsa, mitä siitä kertoisin? Kertoisinko menneistä erästäjistä ja kalastajista? Kertoisinko Tuntsan pirrasta ja Tuntsan kojamuista? Kertoisinko A.E. Järvisestä ja lohista? Kertoisinko Korian kalastajista? Siitäkö kertoisin, miten tätä kairaa on vuoden 1960 suuren palon, Suomen suurimman metsäpalon ja Euroopan suurimman savotan jälkeen yritetty saada uuteen kasvuun? Kymmeniä ja kymmeniä nuoria on ollut metsän istutustöissä 1960-luvulta alkaen. Mutta pakko kai todeta, että luonto on vienyt voiton. Se kyllä uudistuu, mutta omaan tahtiinsa, omilla ehdoillaan. Siitäkö kertoisin? Palosta, joka täällä riehui, kaikkiaan 120 000 hehtaarin alueella, kun Venäjän puoleinen kaira lasketaan mukaan. Suuresta sammutusoperaatiosta ja vielä suuremmasta nokisavotasta, sadoista ja tuhansista ihmisistä, jotka täällä ahersivat savun ja noen keskellä. Kertoisinko varhaisemmista ajoista, sodasta, jolloin veri värjäsi Tuntsankin vettä? Kertoisinko sotapäiväkirjasta, jossa mainitaan, että Tuntsa on hirveä joki, vuolas virta vie mennessä? Kertoisinko rauhanteosta ja alueluovutuksista? Siitä, miten mahtavasta Tuntsasta jäivät Suomelle vain latvavedet? Vain latvavedet? No ei, jäi Tuntsan alku ja henki. Siitäkö kertoisin? Tuntsa, mitä siitä kertoisin? Kertoisinko maaperän menneisyydestä, vulkaanisesta alkuperästä, tulivuorista? Suomen vanhimmista kivistä, melkein 3 miljardin vuoden ikäisistä. Merkillisestä kiviläjästä keskellä tasaista heinäjänkää, Pirun kirkosta. Sen ultraemäksisistä syväkivistä, sen salaisuuksista, joita tuuli kuiskii kutskoivan rinteillä. Tuntsa, mitä siitä kertoisin? Kertoisinko ainutlaatuisesta erämaa-alueesta, joka perustettiin 1997 ja jonka laajuus on yli 204 kilometriä? Kertoisinko luonnonarvoiltaan poikkeuksellisesta Värriön luonnonpuistosta, joka perustettiin 1981 ja jonka laajuus on yli 124 kilometriä? Mitä tästä kaikesta, näistä 4 kilometreistä kertoisin? Kertoisinko suurpedoista ja pienistä luonnon ihmeistä? Kertoisinko kauneudesta, peuratunturin ylvästä selästä, sauoivan hymyävästä pyöreydestä, sorsatunturista, joka hieman etelämpänä terävänä vartioi erämaan rauhaa? Tuntsa, mitä tästä kaikesta kertoisin, sortumatta ylisanoihin? Kruunupäästä, joka puitsilla palkkii ja hallitsee, katsoo silmiin ja viestittää. Turhaan kirjoitat, eivät sanat riitä kertomaan. Monet ovat yrittäneet, yritin minäkin.
En kerro mistään näistä, vaan tämä on kolmen kaveruksen tarina viikon vaellusreissusta Tuntsan erämaahan, keskelle Suomen kauneinta metsälappua.